Moi! Mä ajattelin tehdä tänään tämmösen laukkupostauksen. Eli tässä on mun laukku. Tällainen punainen Marimekon laukku. Sain äitiltä nimpparilahjaksi. Katsotaan mitä täällä on sisällä. Joo. No ekaksi tietysti lompakko. Voi aina koulun jälkeen mennä shoppailee. Äitiltä just yleensä joku 50 tulee, että pääsee shoppailee uusia kenkiä, meikkejä, vaatteita. Ja sitten tietysti, että voi käydä syömässä koulun jälkeen kaupungissa. Sitten täällä on mun Schwarzkopfin Gliss. Tällainen kuiva hoitoaine hiuksiin. Koulupäivän aikana tosi hyödyllinen. Koulussa voi vaikka hiukset mennä miten tahansa. Ainakin aamulla, jos sataa, hiukset menee ihan hirveän näköisesti. Pakko päästä vessaa kaikille välkille laittaa hiuksia. Jep. Ja tää. Ja tietysti laturipuhelimeen. Enemmän voi muuten tekstata koko aikaa kaiken mun frendeille. Akku loppuu. Ja niin tosiaan tunneilla aina. Jos ei jaksa, ei matikka niinku kiinnosta, niin sit vaan alkaa tekstailee. iPhoneista tosi nopeasti loppuu akku, joten hyvä pitää aina laturin mukana. Sitten tietysti koulukirjoja ja vaihtovaatteet. Jos sattuu menee likasiksi, vaihtopaita, tällainen H&M toppi. Sopii kaikkien kanssa, tosi kätevä. Jep. Meikkilaukku. Totta kai koulussa pitää pystyä ehostautumaan. Ja täällä on siis ihan kaikkea niinku meikkivoidetta, ripsaria. Kesken koulupäivän meikit voi mennä huonosti, kato. Täytyy päästä korjailemaan. Käsirasva. Sitten tietysti penaali. Penaalissa huulipuna. Voi tunnin aikanakin vähän laittautua. Ja sitten tietysti näitä kyniä ja tommosia lunttilappuja sun muit. Avaimet tietysti. Sitten vielä erillisenä vähän meikkejä, että jos meikkilaukku joskus sattuu unohtuu, niin ei kuitenkaan tule hätää, että pääsee meikkaamaan kuitenkin aina välkillä. Dösa-kortti. Jos äiti ei tule hakee, niin Dösal sitten. Ai niin, ja tietysti hiusharja. Ilman tätä en todellakaan selviäisi koulusta. Eihän siellä nyt oikein mitään muuta fiksua tekemistä ole kuin niinku laittautuu. Joo, no tässä oli mun laukkupostaus. Muuta. Moikka!